Liigadoc TPS Valossa ja varjossa -ohjelmasarja näyttää, mitä tapahtuu pelaajien ja organisaation arjessa keskellä kiivainta kamppailua pudotuspelipaikasta. Vaikean alkukauden läpi tarponeen turkulaisseuran tarina on kaikkea muuta kuin tavanomainen. Urheiludokumentti suomalaisen liigakiekon kulisseista. Kaikki ei lähde niin kuin elokuvissa ja välillä tarvitaan sellaisia kuoppia, mistä pystyy nostamaan ylös. Vetää töitä! Väki vähän niin hallis ja meininki oli aika nollissakin jossain kohtaa, niin tuli vähän semmoinen, että onko tämä nyt meidän tämän kauden loppu sitten. Lyön kaikki likoon ja katsotaan, mihin se riittää sitten, ja sitten on helppo kaikkien katsella peiliin. Kolmiosaisen sarjan avausjakso 2. maaliskuuta C-Moreissa.